Videospace-kanavalta hyvää iltaa. Tiedän, että tällä kanavalla on liian vähän keskusteltu neuvostoliittolaisista elokuvista. Ja nyt aloitamme tämän neuvostoliittolaisen elokuvan sarjan sitten Andrei Rubljev-elokuvalla, joka on Andrei Tarkovskin ohjaama vuodelta Tää helvetin paska täällä haisee. Ei hyvää päivää. Hyllyn päältä löytyi paskasaavi. Ennen kuin päästään Andrei Tarkovskiin, niin kai mun on pakko puhua tästä elokuvasta. Eli Van Helsing vuodelta 2004 ja ohjaajana on Muumiosta tuttu Stephen Sommers. No onhan kyllä Stephen Sommers ohjannut myös semmoisen oikeasti hyvän elokuvan kuin Deep Rising, mutta varmaankin se, mistä hänet parhaiten tunnetaan, on nimenomaan Muumio 1 ja 2 elokuvat sitten jo. Joo. Tämä on Universal-yhtiön tuottama filmi ja varmaankin sen takia tätä lähdettiin aikanaan tuottamaan, koska tämä Stephen Sommers teki hirveän hittielokuvan, tämä The Mummy ensimmäisen, oliko se vuodelta 1999, siis tämä missä on Brendan Fraser. En ole ikinä tykännyt sitä filmistä, näin kyllä sen ihan tuoreeltaan, mutta se on liian tämmöinen hassuttelu ja liian komediallinen ja liian tämmöinen seikkailullinen elokuva kyllä ja näin. Mutta Universal nyt välttämättä halusi sitten luoda tämmöisen Cinematic Universe ja päätti sitten antaa vihreitä valoa tälle projektille kyllä. Tässä näyttelee pääosissa Hugh Jackman ja Kate Beckinsale, ui mikä muija perkele. Sitten semmonen kuin Richard Roxburgh ja sitten David Wenham ja lukuisa porukka muitakin henkilöitä ja noin sillä lailla käy kun aletaan oikein ruotimaan. No nouses nyt ylös sitten. Niin. Tän oli käsikirjoittanut myös itse herra Stephen Sommers ja musiikista vastasi, oliko se Alan Silvestri sitten jo. Okei, tässä elokuvassa sitten tämä Van Helsing on semmoinen muistinsa menettänyt äijä, joka sitten tekee töitä Vatikaanille ja tämähän alkaa sitten vauhdikkaalla. Tai no sitä ennen meillä on tämmöinen johdantojakso, tämmöinen naurettava mustavalkoinen systeemi, missä Frankenstein, it's alive, keksii niinku tämmöisen Frankensteinin hirviö ja sitten oli se Dracula yrittää pölliä sitä, mutta kyläläiset tulee ja tuhoaa sen. Onko se joku tuulimylly tai joku semmoinen, tuhoaa sen kokonaan ja sitten oletetaan näin, että Dracula tuhoutui. Ei kun toi Frankensteinin monsteri tuhoutui ja Dracula lähtee vittuun sieltä sitten jo. Mutta sitten tämä Van Helsing esitellään tämmöisellä vauhdikkaassa toimintakohtauksessa, oliko se sitten Lontoossa sitten varmaankin, niin siellä tämä Van Helsing sitten niin jahtaa Dr. Jekyllia ja oikeastaan Mr. Hyde. Se on semmoinen tää on just sitä CGI-tä, mitä mä aina inhoon sydänjuuriani myöten. Siis tämmönen CGI-tä, tiedätkö tämmönen ihmismäinen olio, millä on ihmisen naama. Ja jumalauta se hyppii kovaa. Se poimii, pomppii ympäri ämpäri, kun flipperissä niin kun se menee ympäri taloja tällä. Siis se on se Mr. Hyde sitten ja no sitten Hugh Jackman sitten voittaa sen taistelussa ja näin. Sitten se palaa Vatikaaniin ja Vatikaanissa sanoo, että jumalauta jätkää, siellä on uusi tehtävä sitten ja sitten Hugh Jackman sanoo, mitä vittua. Ja okei joo, niin Van Helsing lähetetään Transylvaniaan, jossa sitten on Kate Beckinsalen esittämä tämmönen Anna Valerius ja veljensä kanssa sitten, oliko se joku Valek vai mikä se oli, niin ne on tämmönen joku suku, mikä on taistellut satoja vuosia sitten Grave Draculaa vastaan. Ja käy ilmi sitten sillä lailla, että niinku tää saa pureman ihmissuudelta tää sen Kate Beckinsalen veli sitten. Ja siitä muuttuu sitten niinku Draculan jotenkin tämmönen, se joutuu Draculan vallan alle sitten, koska Dracula on pimeyden prinssi. Se hallitsee Transylvaniaa näillä monstereilla, että siellä on niinku, tiedätkö, ihmissusi ja näin. Niin ainoastaan muumio puuttuu häneltä sitten, joo. Niin sille, joo, toi Igorikin oli sitten, mikä oli siis tää tohtori Frankensteinin apuri sitten siinä alkukohtauksessa, niin hänkin sitten auttelee sitten tätä Draculaa sitten näissä
No, sinne saapuu sitten Hugh Jackman sinne Transilvaaniaan. Heti meille tulee vauhdikas toimintakohtaus, missä tämmöisiä lentäviä vampyyrisiskoksia sitten niin kun lentää siellä kylän yllä ja ne alkaa niin kun tappaa siellä väkeä. Ja joku sanoi silloin, että no se on ihan ok, että ne tappaa kuukaudessa 1 tai 2 ihmistä. Ja niin mä rupesin miettimään, että kuinka paljon siellä on väkeä, niin mitä ei se näytä kauhean isolta kylältä. Että niin kuin, voi olla, että se olisi aika äkkiä autio tämä kyllä vähän ajan päästä, mutta näin siinä tapahtuu sitten, että Hugh Jackman pelastaa. Sillä on semmoinen sarjatulta ampuva varsijousi, ihan vitun siisti. Se ampuu tällä ja vittu tässä on siis tässä on vitun paskaa CG, että mä en voi ymmärtää, että miten ne on päästänyt tämän läpi. Siis niin kun, mä en ole nähnyt vielä sitä Return of the Mummy, missä se on se Dwayne Johnson, kun se on se satanan kävelemä Minotaurus, niin mä en ole sitä filmiä nähnyt. Mutta tää on just tätä 2000-luvun alun niin kun CGI-huumaa. Ihan vitusti CGI-tä, ja suurin osa näistä on todella paska. Siis nämä lentävät vampyyrit, niin herran jestas näyttää huonolta, ja sit vielä kun osuu niin kuin rintaan osuu se semmonen nuoli, niin se sulaa sillain. Niin se näyttää niin paskalta. Ja nyt mä kattelin tämän katsojan lahjoittaman DVD sitten ja jälleen kerran en muista sitten kuka tämän lahjoitti, mutta kiitos tosi paljon sinne kotikatsomoon. Niin katoin tämän DVD, niin mä veikkaan, että tämä DVDn kuvanlaatu, niin tää antaa paljon anteeksi näissä efekteissä. Että jos tätä kattoisi niin kuin justi joltain 4K-versiolta, en tiedä onko tätä julkaistu 4K:na, herran jumala, minä toivon luojalta, että tätä ei ole niin tehty. Niin semmoisella kun kattoisi, niin varmaan ne efektit näyttäisi ihan vitusti vielä paskemmin. No, tässä oli niinku uskomattoman tyhmä kohtaus. Sillä oli sellaista pyhää vettä ja sitten tää tunariapuri, joo sen mä unohdin sanoa. Tosiaan tällä Van Helsingillä on just tämmönen niin hassutteleva vähän nynny tämmönen apuri. Ihan samanlainen hahmo, mikä se yksi runkkari oli siinä Mummyssä. Se Brendan Fraser apuri. Mä en ole nähnyt Mummyä sitten sen jälkeen, kun se oli elokuvissa. Mä en muista nyt, mikä sen nimi on. Mutta siis jotenkin tuntuu, että just tämän tyylistä elokuvissa aina pitää olla yksi tämmönen hahmo. Niin tämmönen mies, joka auttaa. Tässäkin se on niin semmoinen asemestari, se keksii näitä aseita. Mutta se on, koko ajan heittää vitsiä ja sitten se on niin kuin, se joutuu aina, niin se pitää pelastaa aina joka puolelta sitten ne. Niin se pudottaa sen pyhän vehen sinne johonkin kaivoon sitten. Oh no, mitäs nyt sitten voidaan tehdä? Niin sitten joku osoitti sitä, mä en muista, joku niinku hahmo näytti niinku näin. Sitten näytetään, kamera singahtaa siihen niinku kirkko. Ja sitten siinä, no täällä on varmaan niinku täällä Transilvaniassa täällä on iso ongelma, siis niinku kaiken näköisistä yliluonnollisista olioista, niin se kirkon vitun oveen on rakennettu hana. Ilmeisesti sieltä hanasta tulee pyhää vettä, niin no ei mitään, no ei sieltä otetaan näin ja problem solved sitten. Ja siis tässä tapahtui niin, siis mulla on pitkä litania muistiinpanoja, mutta nyt kun mä mietin tätä, ja tästä on vaan muutama päivä kun mä katoin tätä, niin mä en oikeasti muista edes kaikkea mitä tässä tapahtui. Näin. Joo. Typerä kohtaus on kirjoittanut tähän kyllä ja sitä ennen on kirjoittanut, että typerä ihmissuuden metsästyskohtaus, missä Kate Beckinsale esitellään. Eli se on just se, missä se veljensä kanssa metsästää ihmissuutta ja se ihmissuusi saadaan kiinni, mutta se ihmissuusi puree tätä veljeä ja siitä tulee sitten ihmissuusi näin. Joo. Vittu. Tää on sinänsä niinku hienosti tehty elokuva, että kaikki nämä niinku lavasteet. Ne näyttää hyviltä ja kaikki tämmöisen, niin mikä liittyy siihen niin maisemiin, kaikki Transilvanian maisemia. Ja sen verran, mitä katoin tästä Tupla-DVltä tai Making Offia, niin siis ne on ihan oikeasti, niin tuntuu, että ne on jossain eurooppalaisessa kaupungissa kuvattu ja sitten sinne on niin lisätty sillain. Niin jotain niin efektikuvia näin, että se näyttää vanhemmalta. Niin siis kaikki nämä tämmöiset on tosi hyvän näköisiä, mutta siis tämä CGI on tässä tosi iso ongelma. Niin kuin, siis se on niin kuin, tosi luotaan työtävää ja siis sellainen, niin kuin, ainakin mulle tekee sen, että, niin kuin, että onko se niin kuin tosissaan. Niin kuin, voisiko jotain niin kuin, jättää vaikka niin kuin, pelkkään siluettiin tai varjoon? No oli siinä joku kohtaus, mikä oli siluetti, mutta niin kuin, kaikkea ei välttämättä tarvitsisi näyttää kyllä. Ja siis tää on hirveän levoton elokuva. Tässä ei varmaan, niin kun, mä oikeasti pistin merkille, niin tässä ei varmaan mene edes 2 minuuttia missään kohtaa, etteikö niin kun, tulisi niin kun,
Okei, mennään sinne, okei. Jotain tulee, joku vampyyri tulee jostain täällä. Oh no, let's go. Ne niinku juoksee. Ja siis mun oli oikeesti pakko, mä katoin tätä. Mun oli välillä pakko, niin okei vittu, katsotaan välillä tota videohyllyä tuossa mun vasemmalla puolella. Siis mä en jaksa, se mun aivot ei jaksa käsitellä tätä. Mä oon ehkä vittu vanhus, mutta siis tää on siis tämmönen hirveän levoton ja hermostunut elokuva. Tässä ei kyllä ole semmoista todellakaan mitään sellaista suvantoa, missä pyrittäisi luomaan tunnelmaa. Ei todellakaan. Siis tää luottaa vauhdin päälle kyllä tää elokuva näin. Mun täytyy katsoa tämän oikeasti 2 eri osassa. Ei kun 3 eri osassa. No joo, mä tein sen, oliko se joku videopörssi livellä jälkeen, niin mä katsoin joku tunnin sitä, mä otan huhhuti huijaa. Tässä ei epäilystäkään, etteikö tämä kuulu paskasaaviin. Ja siis tää on hyvä paskasaavi-elokuva. Tässä on paljon tarttumapintaa kyllä. Sitten seuraavaksi Hugh Jackman ja sitten tämä Anna Valeris ja Kathy Beckinsale, jumalauta, vittu on kuuma muija. Niin sitten meni Draculan linnaan ja sitten se saa selville, että se ihmissusi on siellä sen veli tällä ja ne joutuu sitten pakeneen sieltä näin ja tippuu sen jokin kellariin. Ja sitten jotenkin yllättävästi siis Frankenstein asuu siellä jossain kellariluolassa sitten, että vau, että aikamoinen yhteensattuma. Vai oliko se jotenkin niin, että se oli se tuulimylly sitten sen sen luolan päällä tai jotain tämmöistä, mutta siis mä ihan eka luulin, että siis tää oli varmaan Draculan vanki sitten siellä, että se on tyrmä, mutta ei ilmeisesti oo. Dracula ei tiennyt, että se asuu siinä vittu niiden alakerrassa sitten jo. No sitten Frankenstein, vittu minä olen Frankenstein tällä ja vittu mä oon ihan syytön tällä ja ui vittu. Se kertoo, että Okei, siis vittu, jotta voidaan luoda näitä, tiedätkö, Draculan loputon yrkkien armeija, niin minä olen puuttuva linkki siitä, että Frankensteinin kokeet olivat sillä lailla, että se keksi sen joku ikuisen elämän salaisuuden ja nyt sitten Dracula on käyttänyt ihmissutta, että se pystyy ratkaisemaan tämän salaisuuden, mutta ei se pystykään sitä salaisuutta ratkaisemaan, vaan siihen tarvitaan Frankenstein, se on se avain, joo. Sitten ne pakenee sieltä, koska ihmissusi kuuli tämän koko jutun ja pakenee sieltä linnasta sitten hevosvankkurilla. Tässä tuli taas kummallinen kohtaus, että Kate Beckinsale on vaunussa numero 1 ja sitten Hugh Jackman on vaunussa numero 2. No Draculan nämä lentävät vampyyrin bitches, niin ne luulee, että se on siellä Hugh Jackmanin kärryssä. Ne jahtaa sitä tällä, vittu Hugh Jackman menee 1100 menee siellä sitten soratielle ja oh shit, mitä tässä tapahtuu. No. Sitten jotenkin se oli sillä, että se hyppi Hugh Jackman hyppii hevosten päällä siinä sinne vankkuriin. Siis ihan vitun paskasti tietokoneella tehty ja se ei ollut ainoa kohtaus. Se oli monta kohtausta sillä, että Hugh Jackmanin hahmo yhtäkkiä muuttuu CGI-animoiduksi ukkeliksi, joka pystyy tosi ketterästi hyppiin tälleen kielekkeeltä toisen. No se vampyyri sitten, tai se vankkuri hyppää siitä sen sillan yli, mikä on katkennut siinä sitten. Ja mä en tiedä mikä hevonen tekisi tommosen hypyn. Se on varmaan 20 metriä ainakin se näin. No ne yhteistuumin ja 6 hevosta ne hyppää sen. Mutta oh shit, se sakeli vankkuri tippuu sinne alas rotkoon tällä ja vampyyrit lentää. Siis kaikki just aina selittää, ne ihan kameralle selittää sitä. Meidän on saattava tämä vaunu kiinni, koska Frankenstein on siellä, koska Dracula tarvitsee Frankensteinin elossa, oh no. Sitten just kun ne on tarttumassa siihen, se tipahtaa se sakeli vankkuri siihen kuilun pohjalle ja jumalauta. Siellä oli joku Hugh Jackmanin Van Helsingin keksimä tai sen asemestarin keksimä seiväspommi. Se on semmoinen sirpalepommi seipäitä. Sieltä lähtee 100 000 seivästä ympäriinsä wooden oak steak ja totta kai se yksi niistä vampyyrimistä. Se oli seipäitä. Sulaa I'm melting just tyyliin tällä. Siis tää on just niin tyhmää kuin mitä mä tässä selitän jo. Mä nauroin oikeasti ääneen tässä kohtauksessa. Sitten Hugh Jackman hyppää sinne Kate Beckinsalein vankkureihin, niin missä Frankenstein oikeasti on. Ja no ne on sitten siellä kuilun toisella puolella. Mitenkä? Mun mielestä siinä oli yksi tie, mitä ne meni. Niin mä oletan, että siellä ei ollut toista siltaa sitten. Niin mä en tiedä, sitä ei varmaan näytetty, että Kate Beckinsale sitten ilmeisesti onnistuneesti hyppäsi sitten sen
rotkon yli sitten. Näin mä ainakin ymmärtin. En mä tiedä, mutta tai se jatkuu siitä sitten ja ne vie sen turvaan sitten sen Frankensteinin, mutta sitten selitetään hirveät pitkät pätkät, Dracula selittää sitä, että joo, minä tarvin tätä avainta, että pystyn niin kuin herättämään nämä tämmöisiä jotain semmoisia oliopusseja niin kuin roikkuu, jotain lepakkopusseja roikkuu niin kuin sen luolassa, että nämä kaikki herätetään sillä Frankensteinin avulla tällä ja siis tää jätkä, joka näyttelee tätä Frankensteinia, siis vittu, tää näyttelee ihan vitusti yli, niin kuin, siis tää on niin kuin, tää jätkä vetää niin kuin 11 näyttelijäsuorituksen. Se on tää Richard Roxburgh on sitten tää näyttelijä. Ja itse asiassa oikeastaan kaikki, jotka näyttelee pahiksia, ihmissutta ja kaikki näyttelee ihan vitusti yli tässä. Tässä ei ole mitään järkeä. Siis niin kuin, ei mitään niin kuin, siis semmoista niin kuin hienovaraisuutta niin kuin missään suhteessa tässä elokuvassa. Ei. Se ei ole todellakaan Stephen Sommersin valttikortti. Ja no okei, no. Jos niin kuin mietitään, verrataan tätä vaikka tuohon Deep Risingiin, niin ei se ole läheskään näin niin over the top elokuva kuin tämä. Ja siis siinä se oikeasti on osannut tehdä niin kuin oikeaa elokuvaa siis siinä, että oikeassa määrin niin kuin, tiedätkö, jännitystä ja sitten niin kuin, tiedätkö, toimintaa. Että sulla on semmoinen niin kuin vuoristoratamainen niin kuin, tiedätkö, build up ja ride. Build up, ride. Mutta tässä on koko ajan ride. Ja huomaatte, mihin tämä suunta on jälleen. Tämä on koko ajan niin kuin tällainen alas. Näin, tällainen vuoristorata-analogia siihen sitten jo. Joo, sitten siinä tapahtuu jotain ja en muista. Tässä varmaan, mä unohdan varmaan 3 toimintakohtausta tässä välissä, mutta sitten toi Dracula sitten lopulta kidnappaa tämän Kate Beckinsalen hahmo ja sanoo, että sä tänään runkkari. Kuule semmonen homma, että vaihda tää mun kanssa, niin kun, tai se lähettää sen vampyyrin naisen kertoo sille se diili, että vaihda tämä muija tähän Frankensteinin. Että tavataan illalla näissä tanssiaisissa sitten. No, ne menee sinne tanssiaisiin siinä sitten ja siellä on Draculan tanssiaiset ja jotenkin sitten se Dracula on just puremassa siellä tanssiaisissa. Se on jotenkin hypnotisoinut ilmeisesti tämän Kate Beckinsalle ja se on niin kuin, ne tanssii ja se on Kate Beckinsale ihan vittu märkänä. Näin. Ja sitten Dracula on just puremassa sitä kurkkua. Anteeksi, miksi se voi pura sitä niin kuin heti? En mä tiedä. Mutta toi Hugh Jackman saapuu paikalle ja sanoo, wait, joo vittu, että niin kuin haista satana vittu, huutelee sieltä jotain tällä. Ja sitten samaan aikaan nämä sen Draculan apuret on saanut sen Frankensteinin. Ne on jotenkin löytänyt sen. Mun mielestä, siis mä oon ihan varma, että tämä ei mennyt multa ohi. Sitä ei näytetty. Ne jostain syystä ne löysi sen sieltä jostain norkoilemasta. Ja ne tuo sen sanotaan, hei, katsos tässä me löydettiin tää tai Frankensteinin löydettiin ja sitten Hugh Jackman ihan kusessa siinä tällä. Ja sitten käykin niin sitten, että niin, se oli naurettava kohta se, että Hugh Jackman sanoo, että niin tässä oli se, joo, oliko se nyt tämän aikana vai tätä ennen se lianeilla hyppeminen siellä niinku niissä niinku, roikkuvissa verhoissa. Siis sori oikeesti, tää koko filmi on niin sekava, tai siis niinku, tässä on niin paljon kaikkea, niin tää menee muusiksi mun päässä, niin siinä oli jotain sellaisia verhoja, mitä ne käytti lianeilla, ne jotenkin sniikkas sinne sisään ja tällä. Mutta pointti on se, että Frankenstein on nyt Draculan hallussa ja hänellä Draculalla on vielä sitten tämä muija sitten ja näin. Ei, nyt, vittu, oliko se nyt niin, että se sillä lianilla sitten niin kävi nappaan sen Kate Beckinsalen kainaloonsa ennen sitä? Voi olla. Joo, nyt on blankkia, sori, nyt tää olisi pitänyt kirjoittaa niin muistiin tää, että mitä on. Mutta tää on niin yhdentekevä elokuva, tää ei vaan vittu, tää kieltäytyy, mun aivot kieltäytyy tallentamasta tätä mun päähän niin. Niin, mutta sitten se, joo, Dracula huutaa. Tää oli hyvä. Tää on varmaan niinku suunniteltu, tää on niinku trailer shotti, se huutaa niille muille siellä tanssiaisissa oleville henkilöille. Niitä on paljon tyyppejä, niin se huutaa I give you one Helsing, yeah! Niin, sitten se tulee torahampaat tällaista, kaikki muut kattoo sinne parvelle, missä tää vanhempi. Täällä kaikilta tulee suut leveää tällä, se on niinku oh no, se on täynnä vampyyreitä se ja sitten siellä tulee hirveä takaa ja ne totta kai pakenee ja sitä hyppää ikkunasta läpi tällä. No, sitten käykin ilme sillä, että niitä on pakko pelastaa sitten Frankenstein sieltä linnasta ennen kuin tehdään se koe sitten tai se sähkökoe. Ja tässä vaiheessa myös sitten, ei vittu, niin se ihmissusi puri
tätä Hugh Jackmania ja sitten se veli ihmissusi, tämän Kate Beckinsalin veli, se kuolee siinä sitten. Tämä taisi olla tämän kohtauksen aikana, niin kuin, vai oliko se sitten seuraavassa action-kohtauksessa, mutta pointti on siinä, että Hugh Jackmanin saa puremaan siitä ja se veli kuolee. Se on niin kuin täysin ilman mitään seremonioita tämä ohi. Se on Kate Beckinsale, että jaa, no okei, hei, vittu, se on purtu. Mä en tiedä sanoiko se edes, että veljeni, ei mitään semmoista. No ei, fuck that shit. Mennään eteenpäin, koska tämmöisessä elokuvassa ei ole aikaa miettiä yhtään mitään. No, viimeinen taistelu käydään siellä sitten Draculan linnassa jälleen kerran. Siellä Frankenstein on sidottu siihen jonkin sähkökoneeseen odottaa salaman iskuja. Jotenkin se on kytketty sitten niihin kaikkiin lepakkopusseihin siinä sitten Hugh Jackman tulee, vittu, yrittää pelastaa, mutta just samalla hetkellä salama iskee, sähköä tulee sieltä, sieltä tulee ainakin 1000 vampyyriä sitten kuoriutuu ja hirveät mätöt alkaa siinä sitten ja Hugh Jackman on samaan aikaan, vittu, mä muutun ihan kohta ihmissuudeksi, mutta onneksi siinä oli se vielä, niin, tätä mä en suunnattanut sanoa, tai en muistanut sanoa, mutta siis Kate Beckinsale ja sen veli oli siis periytynyt tästä yhdestä Draculan metsästä ja papparaisesta, joka oli sitten etsinyt porttia Draculan linnaa vuosikausia ja se portti olikin siinä, että se on joku seinäpaperi tällä, ja sitten niillä oli se yksi pala sitä paperia, että sinun isoisälläsi ei ollut tätä, ja ne pistää sen siihen kiinni ja lukee sen loitsuun, ja se muuttuu se paperi peiliksi sitten, ja peilin kautta päästään sinne sitten Draculan linnaan. Joo, toi oli ihan mahtavan typerä kohtaus kyllä, ja siis semmoinen, että okei, me halutaan vähän Indiana Jonesia tähän, joo. Ja siis, sitten siellä lopussa siellä Draculan linnassa käydään se taistelu tällä ja sitten Hugh Jackman, totta kai, koska vain vampyyri voi tuhota Draculan, niin vain ihmissusi voi tuhota Draculan, niin sitten Hugh Jackman muuttuu ihmissudeksi ja sitten se kaksi tämmöistä niin kuin vampyyrikin tiedätkö muuttuu sitten niin kuin lepakkohirviöksi, niin kaksi tämmöistä CGI-örkkiä taistelee tällä ja mistään ei saa mitään. Tää on mahtavaa. Tää on niin kuin elokuvan tekoa parhaimmillaan kyllä, joo. Huhhuti huijaa, joo. No, lopussa sitten, no, se on vähän yllättävää, että tämä Kate Beckinsalen hahmo sitten sai puukosta, tai se vähän niin kuin vahingossa tappaa se, tämä Hugh Jackman ja näin. Vähän tämmönen, ehkä aavistuksen verran vähän down-nauttiin loppu tää, mutta kyllä se sitten seikkailu, annetaan ymmärtää, että seikkailu jatkuu sitten siitä eteenpäin kyllä. Joo, ja Hugh Jackmanin se ihmissuuden kirous sitten poistuu, koska se just ennen kerkesi sitten tuikkaan sillä vastamyrkyllä. Siis tässä on ihan sikana kaikkea, mä en edes voi uskoa sitä, että tästä piti tulla jatko-osa. Tämä itse asiassa tuotti ihan hyvin. 160 miljoonan budjetilla tämä tuotti 300 miljoonaa. Ei nyt mikään, tiedätkö, Muumion kaltainen hitti, mutta oikein hyvä hitti. Ja suunniteltiin jatko-osa, mutta jostain syystä se jäi sitten tekemättä tämänkaan. Mutta niin kuin, siis mun mielestä tämä ei ole välttämättä huono idea ollenkaan tämä, että niin kuin, on tämmöinen vähän niin kuin viktoriaanisen ajan James Bond, joka taistelee pahan henkiä vastaan sitten näin ja on kaikkia aseita tämmöisiä. Ihan tästä saisi tosi hyvä. Vähän niin kuin semmoinen kapteeni Kronos-tyylinen, niin kuin, tiedätkö, semmoinen niin kuin kauhutyylinen seikkailuelokuva kyllä. Mutta kun tää on niinku ihan liian levoton elokuva semmoseen, niinku tää ei tässä ei missään niinku, mitään ei keretä niinku miettiin tässä. Niinku tää on niinku pelkkää niinku tämmöistä efektimättöä ja siis kun tää on huonoa efektimättöä, niinku mä hämmästyisin, jos joku sanoisi, että okei, tää oli tosi hyvä. Tää sai kriitikoilta tosi paskat arvosanat, enkä yhtään ihmettele miksi. Ja tosiaan varmaan jos joku on tästä tykännyt aikana ja ostanut vaikka tämän DVD sitten ja katsonut sen uudestaan, niin juu ei, tässä ei ollut hevon mitään järkeä kyllä joo. Mutta siis tässä olisi ideaa just semmoisen vähän niin kuin Castlevania-tyyliselle seikkailuhommalle. Silloin jos mä silloin joskus mietin, että ai vitsi, jos musta tulee suuri elokuvaohjaaja Hollywoodissa niin, ja mä joutuisin tekemään videopelielokuvan, niin se olisi Castlevania ehdottomasti. Ja mun Castlevaniassa tapahtuisi niin, että siinä olisi Simon Belmont ja kavereita, ne menee tuonne Draculan linnaan. Se on hylätty, koska se on voitettu Dracula, mutta jotta tuhotakseen kirouksen, niin pitää niin kuin Draculan loot mennä vittu hävittää siellä keskellä linnaa, mutta se onkin Dracula kusettanut, se onkin ansa. Vittu, satanan Draculan loot häviää niiden kädestä jotenkin tällä ja sitten ovet menee lukkoon
Ja sitten se kaikki vitun zombit, kaikki luurankot, kaikki muumiot, kaikki ihmissuudet, kaikki tulee sieltä yhtäkkiä niiden kimppuun ja ne joutuu juokseen sieltä. Se tuli vähän niin kuin Ride Redemption, sillä Dracula, vittu tappakaa Simon Belmont, näin. Siis just tämmöistä niin goottilaista actionia, niin se on hyvä idea. Mutta tää ei ole se elokuva valitettavasti. Mä en todellakaan nähnyt tätä silloin, kun tää ilmestyi. Mä en ollut mikään suuri Muumio-elokuvien ystävä. Mä en ole muistaakseni ikinä näistä Muumion paluu-elokuvaa. Mä en ole TV Sommers-elokuvien ystävä, paitsi tietysti Deep Rising. Se on oikeasti hyvä. Ja minä en todellakaan tule ikinä katsomaan Van Helsing-elokuva, vaikkakin sain tästä muutamat makiat naurut kyllä ja näin. Mutta tää on ihan liian täynnä tyhjänpäiväistä turhaa CGI-höttöä, niin ei tätä niin jaksa kyllä varmasti uudestaan katsoa. Ja mikähän siinä on, että Universal, ne ei ymmärrä sitä omaa franchisea, niin kuin, että ne on saanut yhden hitin sillä Muumiolla. Ja ne on yrittänyt kopioida sitä Muumion menestystä ja ne on yrittänyt jopa tehdä niin kuin siellä Tom Cruisen mummilla. Mummi, niin Tom Cruisen mummi. En tiedä minkä ikäinen Tom Cruisen mummi olisi. Okei. Ne on yrittänyt tehdä sellaisen Marvel Cinematic Universe seikkailutarinan siitä, mutta kun mun mielestä nämä Universal Monsterit, ei nämä ole mitään seikkailuelokuvia, vaan nämä on kylmäotteisia kauhuelokuvia, niin koittakaa Universal joskus tehdä semmonen siitä tämmönen uudelleen masterointi, niin mä veikkaan, että ihmiset oikeasti vois jopa tykätä siitä. Niin. Minä olen puhunut, mä annan 2 tähteä Van Helsingille. Tää oli siinä mielessä 1 tähti siitä, että tää oli niin rämäpäinen ja sain nauruja, mutta ei tuu uudestaan katsottua. Mutta nyt sitten on tää paskasaavi siinä taputeltu ja nyt menen katsomaan lisää Andrei Rublievia sitten joo. Ja ei vaiskaan, en katsele venäläisiä elokuvia. Tämä poika lähtee metsästämään lisää paskasaavin tuotantoja. No niin, seuraaviin videoihin sitten ja moro!